Ja oikein hyvää huomenta, maailmankaikkeus. Koska te jokainenhan katsotte mun älyttömiä vlogeja. Hei, mä laitoin äsken pyykit tulee, että ei oo ihan niinku huomenta. Tää ei oo ihan just fiiliksissä, kun noustaan sängystä. Pyykit on tulessa. Niilokaappiin päästä. Ai niin. Mulla on ongelma, kun mulla on näin, mä en normaalisti, mä en oo mikään kokisjuoja ollut enää pitkään aikaa. Mä juon yleensä noita vissuja ja tommosta. Mutta mulla on ongelma näiden suhteen nytten. Mulla ei mahda oikein olla tilaa täällä. Onks tää nyt semmonen hyvä ongelma? Koska noistahan nyt kuitenkin saa rahaa aika paljon. Ja mulla on kauppa aika lähellä. Ei kuitenkaan niin lähellä kuin voisi olla, mutta... Tänne S-Hotelle huomenia siinä. Joo, mulla on nyt... Mä kokeilin uutta Coca-Colaa. Tai en mä tiedä, onko se uutta. Mä kokeilin uutta. Minulle uutta. Tämmöstä. Sitruuna Coca-Colaa. No siis sitruunahan ei mun mielestä sinänsä ole ihan uusi kokis kuitenkaan. Se tähän on ollut semmoisessa punaisessa etiketissä, missä sitten on sivulla punainen, keltainen semmoinen, missä lukee sitruuna. Nyt, niillä on, nyt sillä on tämmöinen oma rusehtavan keltainen, ehkä vähän kultainenkin, mutta mausta. Mä ajattelin, että tässä on, kun tää on tämän värinen, että tässä on myös vaniljaa, mutta ei tässä ollut vaniljaa. Että tää on vaan tämmönen, mutta tää oli ihan hyvä. Tässä puuttu se kokiksessa, kun on semmonen äkkylöys aina siinä, kun sitä juo. Jos sitä juo vähän enemmän, niin se tulee, se niinku on semmonen ilkeä. Niin sitä ei oo tässä, kun toi sitruuna jotenkin pystyy tuhoamaan sen. Tää on ihan toimiva. Ja tää on halvempi kuin tavallinen kokis. Parikymmentä senttiä tai jotain senttejä kuitenkin, kymmeniä senttejä. Joo, laitetaan nää. Mut en mä tota kokissa tosiaan hirveesti juo. Toi oli vaan pakko nyt ottaa testi ja mä en muista miksi mulla oli toi toinen kokis, toi tavallinen kokis. Se oli jostain syystä, se oli mulle. Mutta nyt päästä kaappiin. Olisiko se jotenkin noin hyvä? Nyt on. Nyt! No niin, kattokaa! No niin. Nyt on. Nyt on. Onko? On. Hiukset on taas hyvin leidit. Mun piti tehdä tässä jotain hirveästi juttuja. Niin, tietenkin aamupala eli C-vitamiini jutska. C-vitamiini jutska. Hitsi, tämmönen kun mulla on tämmönen, mikä aktiivisuus on, että mikä, mullahan ei oo enää käytössä Samsungin, mulla on Huawei Band joku Huawei joku. Niin tää on ihan hyvä, siis tää on kiva kun tää seuraa kaikkea unta ja kaikkea. Mut sitten, kun tää kertoo tavallaan sun sen uniraportin, no itse asiassa tulee sit Huawei sovelluksesta, mä oon laittanut, että se lähettää ne tiedot myös tähän. Niin se on jotenkin semmonen, siinä lukee niinku, olet herännyt 2 kertaa viime yön aikana. Tässä on ohjeita, miten voit nukkua paremmin tai jotain tällaista. Niinku sille, se on jotenkin semmoinen negatiivissävytteinen. Semmoinen, niinku, että ensimmäisenä, mitä sä luet niinku seuraavana päivänä, niin on paskaa. Niinku, isketään kilo paskaa sulle siinä, että siinä on sulle hyvää fiilistä. Nukuit aivan päin persettä. Mä en tiedä. En mä tätä ota. Mä otan C-vitamiinin. Meinasin tehdä vanhan ja perinteisen. Mulla on yleensä oli, ennen kuin mä käytin vitamiineja niin aktiivisesti, niin mulla oli tämä. Mä tein tästä mehu. Nyt mun C-vitamiini, mun jutska, on ihan oikeesti karoksissa. Missä se voi olla? On karoksissa.
Hei. We have a problem. Miks mä en näe sitä? Hei. Jos se olisi loppu, niin se olisi jossain tässä. Se on loppu. Onko laittanut sen oikeaan paikkaan? En mä laittanut. Hei. Meillä on nyt ihan oikea. Lähetään etsimään. No niin, nyt saatiin aamuseikkailukin tähän sunnuntaille. Nessu, se jaksaa maukua kertoa juttuja. Joo, se on auki. Silloin on tärkeää toi, että jos vessaovi on kiinni, niin se pitää siitä kyllä meteli. Hänen pitää päästä vessaan. Hei, mihin mä oon laittanut? Eihän tässä ole mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Hei, oikeesti. Siis mihin mä oon voinut laittaa sen? Mitä hittoa? Nyt on kyllä käsittämätöntä. Putkelo on hävinnyt. On muuta monivitamiinia, mutta... Tää on monivitamiiniversiointi. Hei! Mitä helkuttia? Se oli tässä! Se oli tässä koko ajan! No, saatiinpa pieni seikkailu. Pieni seikkailu saatiin aikaiseksi, kyllä. Mitä hemmettiä? Miksi mä katson tätä 1000 kertaa? Aina vaan sekavammat aamut. Joo, lunta on maassa muuten ihan hirmuisesti. Mutta kun se on tuossa nollassa nyt, niin toivottavasti ei lähtisi nyt sulaa kuitenkaan. Saatais se valkoinen joulu. Enkä toi nyt oo silleen vaarallista autoillekaan ja tollaan. Niinku, kun se ei oo semmoista liukasta. Se paakkuuntuu ja tollaan on se. Sen päällä voi ajaa. Ettei tarvitse vihata aina sitä. Joo. Odotellaan, että kadoksissa ollut kadoksissa oli, mutta ei ollut onneksi. Vitamiini sulautuu veteen. No, tää on mun kemian koe joka aamu, kun toisella se on sitten se kahvin sekoittaminen veteen. Jaa, mä sain viestin. Formula 2 alkaa Maxilta. Joo, 10.55 pitäisi alkaa, joo. Totta, se pitää katsoa, kun se on viimeinen, niin siinä on aina se oma erikoisuus sit siinä, niin pitää laittaa tulille. Tänään sitten myöskin formulat ja siellä on sitten Kimi Räikkösen viimeinen kilpailu nyt sitten ilmeisesti, niin se on sitten iltapäivällä luvassa. Mitäs? Nessu, siinä on! Saat makkaran. Otatko makkaran? Makkaran. Niiden pitäisi olla semmosia spesiaaliherkkuja, eikä semmosia, että lahjotaan kissa hiljaiseksi makkaroita, mutta... Tämän kerran! Senkin kissapentu. Siinä. Ole hyvä! Nauti. Älä hotki. Joo, ensimmäinen huikka. Noin, sitten ikuinen lääkitys. No näissä ei ole mitään sivuvaikutuksia, se on heijäs.
Mullahan toi diabetes on semmonen, tai kakkostyypin diabetes. Se on mulla ollut kaiken maailman silmissä. Mä olen hyvä silmissä ollut kaikkea. Sitten on väsymystä tai uupumusta ollut. Ne on ehkä just niitä, mutta silleen niin ei mulla ole sellaisia, niin kuin, että mä pelkäisin sitä, että nyt tulee joku sydänvaurio tai jotain muuta vastaavaa. Että ei mulla ole semmosia ollut. Mitään pelkotiloja. Enemmän nyt tietenkin, kun mä olen läski, niin hämää se, että mulla voi olla jotain verisuonitukoksia, niin siihen mä otan näitä näitä, mitä nää on, tämmösiä, ettei verisuonet tukkeudu. Ja mulla kai on jotain verisuonitukkeumaa, varmaan on tuolla alaselässä, kun se piikittelee siellä jatkuvasti. No sitähän tässä tutkitaan, että silloin kun mä kävin sen lekurilla, niin ne on just niitä juttuja. Niitä juttuja. Joo, mä en saa ottaa tää rostuvastatinia vielä. Mä saan ottaa sitä vain iltaisin. Mä pidin tästä pitkään taukoa, koska mulle tuli semmosia kädet niinku, ne nyt ei krampannu, mut ne ei niinku totellukkaan. Niin tota, nyt mä oon sit ottanut tän taas käyttöön, niin mitään ongelmia ei oo tullu. En tiedä mikä juttu siinä oli, mutta mä otin sitä sillä lailla, että mä aina otin sen aamusin. Ja nyt sit kun mä katsoin Lomakannasta sitä reseptiä, niin siinä lukee, että iltaisin. Me otetaan nyt jatkossa iltaisin sit vaan. Mun mielestä nämä vitamiinipureet on todella raikkaa ja miellyttävän makuisia. Toiset sanoo, niin kuin mun äitini, jolla mä kovasti yritin, että hän alkaisi ottaa vitamiinia, niin kun hänelläkin on toi syöminen, mitä on, niin ei voi ottaa, koska se maistuu kuulemma niin kauhealle. En tiedä. Mun mielestä se ei maistu nyt niin kauhealle. Ja sitten, kuten yleensä aina, päivä aloitetaan satsumalla. Mulla on tuossa noita hemmetin viholaisiakin, mutta otetaan satsuma. Vois mulla tuossa leipiäkin, mutta en mun nyt tee mieli leipää. Yhdessä vaiheessa mulla oli aina niinku ihan pakollinen, että mä vedin semmosen puolen pakettiin leipää aamuisin ja päivisin ja iltaisin ja öisin. Mutta se on jäänyt onneksi. Se ei ole hirveän hyvä noin. Leivät ei kuulemma ole hyväksi. On se sit mitä tahansa, mitä paketissa lukee, niin ei ole hyväksi. No. Ja siellä on pyykit tulessa. Mhm. Ei ollu Nessu approved, tämä satsuma. Mitäs tänään on edessä? No niin, terve vaan Windows. Eiku, mulla on nyt tässä Windows. Se on nyt vähän niinku jäänyt. Koska toi mä oho. No. Fedoralla mä sekoilin tos vähän sen aikaa ja mä sain sen sekasi. Siis testailin Gnomeissa kaikkia juttuja ja niin se ei ole mikään täydellinen tota vaihtoehto käyttää, että näin nyt tietenkään Windowskaan, mutta
En ole jaksanut asennella nyt sitä uusiksi tai rupea korjaa sitä Chromea. Kaikkihan toimi hyvin, kun mä tein niitä kaikkia mun testejä ja kokeiluja. Mut sitten kun mä käynnistin uudelleen, niin Chrome ei enää suostu käynnistyä. Se on varmaan ihan pieni juttu. Kun mä kokeilin kaikki virtuaaliresoluutioita näytölle ja kaikkea ne toimi hienosti silloin, kun mä testasin niitä. Ihan tosi hyvin, mun skripti toimi hyvin. Mut sitten tosiaan käynnistyksessä, niin se ei suostu näyttää kuvaa. Se mä olin hölmö, kun mä en tehnyt backupia. Mut se ei se ollut mikään sinänsä tärkeä asennus. Mä en ollut siihen hirveästi vielä laittanut mitään omia juttuja valmiiksi. Niin, se ei haittaa sinänsä. Et se tavallaan oli aika kliini se asennus silloinkin. Mut joo, Gnomea nyt ei ole, tai toi Linuxin puoli, niin ei ole nyt sitten ajokunnossa. Se vaatisi töitä ja mua ei ole nyt huvittanut tehdä tosiaan semmoista. Nyt ollaan Windowsissa. Ja KDE ja live toimintaa Windowsissakin, niin mä oon ihan tyytyväinen periaatteessa. Ja nyt kun ei enää Windows 10, niin hirveästi tulee käynnistystä vaativia päivityksiä, niin eipä tässä nyt niin hätää ole. Oi, sit sinä satsumat on kyllä 5/5. Tämä pitää ihan ehdottomasti ostaa. Maistakaa. Tiedätte mistä puhun sitten. Kalleimpia mandariineja, eli näitä pieniä. Mutta on hintansa väärtti joka kerta. Mulla on täällä tosi paljon videoita, vlogeja. Tämä vlogi, mitä mä nyt teen, niin taitaa olla jo 6. Mutta mä oon tehnyt näitä vähän niinku testitarkoituksessa alkuun, että mä vähän katson, että miten tää formaatti toimii ja sit mä rupean julkaisemaan tätä ja sitten alkaa tulla, kun mä saan nää sisään, niin, tai tonne jakoon teille nähtäväksi, niin sitten niinku pikkuhiljaa alkaa tulla sillä lailla, niin että nää tulee lähemmäksi tavallaan niin kuin niitä päiviä, mitä eletään. Jos mä pystyn yhtään vaikeammin selittää. Nyt tulee mollukka ja mä lopetan tän vlogin nyt sitten tähän. Tosin päivällä saattaa tulla vielä videoita, ei sitä tiedä koskaan. Mutta täältä tähän. Hau. Mistäs teille saataisiin? Joo, nyt mä oon menossa katsoa viimeistä formulaa. Kimi Räikkösen viimeistä formulaa. Tähän se sitten kaikki tulee päättymään hänen osaltaan sitten tuo ainakin ajajan paikalla. Että tiedä sitten tekeekö se vielä jotain muuta jossain formuloihin liittyvää. En ole seurannut sitä uutisointia sitten yhtään. Mutta se on. Näin paljon sitä lunta nyt sit on satanut. Hennästi toi seinä vuotanut tolleen tuolla.
En tiedä, näkyykö se kameralla. Näkyy. Joo. Ehkä sieltä tulee video sit vielä. Kun sitä katsotaan sitä ajelua. Sieltä tehdään. Siellä se on. Perhe katsoo. Kyllä se ei paljon aikaa. Jos autot pääsi toiminnan, niin olisi saanut vielä enemmän. Vai mitä? Mm. Tässä oli toi formulafanin se poika, kun se itki, kun Kimi oli joutu pysäyttää. Sitten Kimi vei sille jotain. Muistatko se itkevän pojan? Se oli ihan rakennettu. Mm. Kimi, we also have a special presentation from you from the CEO and president of Formula One, Stefano Domenicali, and managing director of Motorsport, Ross Brawn. Kimi. Thank you. Oho. Stefano was with you. Toi kelpaa kyllä Volkkarin seinään. It's been signed by your peers, the drivers. How are you feeling ahead of your last Grand Prix? Oh, was it good? I mean, you know, we'll see afterwards, but yeah, it's nice to no. That it comes to the end. Ai jaa. Oi, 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 oi. Holy. Todennäköisesti tämä taival on nähty. Kimi Räikkönen on ajanut viimeiset metrinsä tuota pikaa Formula 1 autolla osakilpailussa finaalisessa kisavirkkeessä. Liukunut. Vuonna 2001 Salmerella alkoi. Ehkä liukunut olisi oikea. Russellilla te menee vähän omaa reittiin. Williamsilla on tosi tuhala tilanne. No nyt nähdään. Aha. Se oli sit tässä. Kiitos Kimi. Ja näin ollaan kotona. Joo, olipas formulat. Olipas formulat. Mutta joo. Siellä sitten tuli ja Verstappen vei mestaruuden. Mä ajattelin, että se kyllä vie sen, mut sitten meni niinku kyllä siitä jätkestä vähän niinku maku siinä kohtaa, kun se rupesi sekoilemaan siinä kisan alussa heti ja kiilas todella törkeästi Hamiltonin eteen sikaanissa. Se oli niin kuin ihan älytön. Mutta onneksi ei nyt sitten sattunut sen pahemmin. Onneksi Hamilton oli sen verran hereillä, että se pystyi vetäytymään siitä tilanteesta, ettei tullut yhteen törmäystä siinä sitten. Mutta lähellä se oli. Ja sitten se oli muutenkin aika hemmetin täynnä kaiken maailman tilanteita sit loppupeleissä, että tota, siellä jostain syystä Latifi, mielestäni se oli Latifi, joka sitten ajoi seinään ja kisa oli jäljellä jotain 8 kierrosta. Mä en ole tästä ihan varma, että monta kierrosta niitä oli, mutta sitten joo se tota, siihen tuli se turva-auto, siinä pörrettiin sitten noin 7 kierrosta sen perässä ja sitten yksi kierros saivat ajaa kilpaa ja siinä sitten kuin ihmeen kaupalla niin Hamilton jäi sitten kilpailussa toiseksi, ettei se ei pystynyt sitten vastaamaan Verstappenille, jolla taisi olla vielä siinä niinku tuoreemmat renkaat sitten olla. Et siinä oli semmonen tilanne.
Joo. No siis on aina kiva, että kun tulee uusi maailmanmestari, ettei ole sillä tavalla, että joku Hamilton vetää jatkuvasti niin kuin seitsemäntä maailmanmestaruutta jotain kahdeksantaa, monesko nyt olisi tullut. Mutta joo, Mercedes kuitenkin voitti, ilmeisesti se voitti sitten tallimestaruuden, että en tiedä. Siinä oli kaiken maailman draamaa sitten kanssa tallipäälliköiden osalta, kun ne saa nykyään suoran puheyhteyden pian tuomaristoon, ja se on ihan älytöntä, että siellä on semmoinen mahdollista. Mutta joo. Joo, se nyt on tollanen. Se tilanne tietenkin voi muuttua vielä, että jos Mercedes siitä tekee jonkun valituksen ja huomataan, että siellä on jotain väärin tehtyä tai epäreilua toimintaa, niin sittenhän toi tilanne tulee tietenkin muuttumaan. Tai ei välttämättä, koska kyllä sitä pisteeroa kyllä oli sitten jo. Et kattoo nyt, mitä siinä sitten seuraa. Et ei lyödä ihan vielä lukkoon tätä Verstappenin voittoa. Joo, se Latifin seinäajo kyllä haiskahti aika paljon. Mutta se menee sitten jo kaiken maailman salaliittoihin, että ei lähdetä sille linjalle, se menee överiksi. Mut joo, oli ihan kiva käydä katsomassa. Kimi joutui ikävä kyllä lopettaa kesken, ja siitä ei sitten kestänyt myöskään kauan, kun sitten taas tallikaverikin joutui lopettamaan siinä samassa, että en tiedä sitten, että oliko sama vamma, mitä siinä kävi, mä en oikein muista. Mutta sinänsä niinku juhlalliset jutut oli kyllä niinku siellä Räikköselle järjestetty, mikä oli hienoa, että taulua ja kaikkea muuta kivaa tuli sille muistoesinettä sit ihmisiltä, mutta se, että se nyt sit joutui, ettei se päässyt ajamaan viimeistä kilpailua maaliin asti, niin oli kyllä totaalinen sääli. Mut joo, kiva oli muuten katsoa toi formula, että ei kai siinä. Nyt siitä saa vähän aikaa höllähtää, et ei tarvitse niitä kaikkea koko ajan katsoa. Joskus on niin väsyttävää, mutta aikaa siinä. Nyt mä otan ton. Mulla on tuolla toinen koneellinen ollut pyykkiä tulessa. Niin laitan ne kuivamaan ja sitten mä rupean säätää vielä jotain. Ne retrotietokoneiden säädöt, niin mä en oo ikävä kyllä kerennyt tekemään. Niitä mä en kerkeä niitä kyllä tänäänkään. Mulla on niin iso väsymys tosta, kun katsoo tuon koko formulan, katsoo koko GP, niin kyllä siinä väsyy. Se on oikeasti sen verran, että niin kun mä oon ihan valmis sänkyyn, mutta nyt laitetaan tosiaan pyykit tuolta kuivumaan ja Nessulle ruokaa. Sitten mä syön vielä jotain ja säädän ehkä. Ja sitten mä menen nukkuu. Mä menen ehkä nukkuu paljon nopeammin. Mä en tiedä vielä, mutta joo. Sama se täältä tähän.